Teillä on molemmilla pitkä näyttelijän kokemus ja teitä on keitetty monenlaisissa liemissä, mutta minkälainen kokemus teille on ollut solahtaa osaksi Soitin kokoonpanoa? Ihana. Se on ihana. Ensiksikin mä en voi sanoa, että olen yllättynyt, mutta mä olen ilokseni todennut, että kaikki klassisen musiikin ihmiset, ne on yhtä hulluja kuin mekin. Ne on yhtä avoimia, ne on yhtä kivoja. Siis sitä niin kuin, ne otetaan siihen samaan porukkaan. Aivan ihana. Ja se on kauhean tärkeää näyttelijälle, koska musiikissa niin kuin lähtee teema. Teemaa viedään eteenpäin, että se vaihtuu toiseen. Mikä se taito, millä huippumuusikot käsittelee näitä teemoja. Että se niin kuin näyttää näin se vaivattomalta ja helpolta, mutta tietää, että sen takana on tuntien työ. Että se saadaan kuulostamaan ja näyttämään siltä, mitä se on. Että se on hirveän kouluttavaa meille se, että se paha sana, mutta nöyryys niin kuin sen työnsä edessä, mikä heillä on siinä. Ja sitten mikä kuitenkin on meillä sama, vaikka mä niin kuin todella kumarran siis vaikka mihin saakka, mutta rytmi. Niin sehän on myöskin se meidän, jos runossa jossakin, siinä on määrätty rytmi, joka vie ihan sama, se on niin kuin musiikkia sekin. Että, se, että kyllä näyttelijänkin täytyy olla rytmitajuinen. Kyllä mä väitän, että kun kaksi näyttelijää näyttelee hyvin, niin se soi. Niin. Se on musiikki. Entäs Jaakko, sulle muusikkona, minkälaista on työskennellä näiden legendojen kanssa? No, upeaa tietenkin. Ja tällaisten melodramateosten yhteen laittaminen, tekstin tuominen siihen musiikkiin ja musiikin tuominen siihen tekstiin, niin se on aina jotenkin kiehtova se prosessi siinä. Että tietenkin säveltäjä tässä kohtaa, Sibelius, on luonut musiikkia tietyn verran, samoin kuin runoilija on luonut tekstiä tietyn verran. Ja mehän ei tiedetä oikeastaan mitään siitä esityskäytännöstä, mikä silloin kauan sitten on vallinnut, miten näitä teoksia on käsitelty ja näin. Mutta tämä oli niin kuin tosi sellainen niin kuin luonteva ja hieno prosessi mun mielestä siinä, että sitten kun sitä lähdettiin hakemaan ja kokeiltiin ja näin. Sitten jos siinä oli jotain semmoista pientä sovittamista, että niin kuin tekstin kesto ylitti tai alitti sen, mitä säveltäjä oli ajatellut, niin sitten fiksataan molemmin puolin, että saa toinen niin sitten toivomuksen, että onko tässä mahdollista kiirehtiä vähän tai ehkä jarruttaa vähän. Ja sitten myöskin musiikissa fiksataan tempoa. Meillähän on aina jonkun verran liukumaa siinä, mitä voidaan tehdä, ja haetaan sitä ikään kuin, milloin se sitten, kaikkihan sen huomaa sitten, kun se loksahtaa. Niin, ja sitten se on ihana tunne. Mäkin musta mä tuijotan koko ajan Jaakkoon. Näin. Nyt mun täytyy hypätä. Ja sitten kun se menee yhteen, niin jees. Mä oikeastaan jäin miettimään myöskin sitä, että se on tavallaan aika jännää, että melodraama niin kuin tämmöisenä sävellystyyppinä, niin se on jäänyt niin sinne historiaan. Voisi kuvitella, että sille olisi nykypäivänäkin niin kuin enemmän sovelluksia kuin mitä tekstintekijät ja säveltäjät niin kuin nykyään tekee. Tuli melkein semmoinen, että pitäisikö tähän aihepiiriin tutustua vähän enemmänkin. Sibeliuksesta voi erotella niin monta erilaista puolta. On tämä sinfonioiden universaali Sibelius, on kamarimusiikin nuori Sibelius, on kareliaaninen Sibelius. Niin minkälainen Sibelius näissä melodraamoissa näyttäytyy? No joo, nämä on oikeastaan tässä näyttäytyy niin kuin useammankin lainen Sibelius, jos ajatellaan tätä mustasukkaisuuden öitä, niin sehän on niin kuin Sibeliuksensa tunteva kuulija huomaa, että sen teemat on hyvin tuttuja, ja mutta ne ovat kuitenkin tuttuja eri teosnimikkeistä kuin tästä melodraamasta. Selvästi Sibelius haistoi itse, että nyt tuli kirjoitettua jotain aika hienoa. Ja voi sanoa, että aika sellaista hänelle tyypillistä musiikkia, niin kuin hersyvän melodista. Siinä on paljon sitä kansallisromantiikan aikakautta vielä olemassa ja näin. Ja siitä syntyi sitten
sekä pianokappaleena että jousiorkesteriteoksena tunnettu Impromptu, jota tavattoman paljon on soitettu. Ne teemat alkuperäisessä muodossaan on tässä kappaleessa. Siinä on se melodinen Sibelius. Sitten jos ajatellaan tätä Skogsrået'ia, niin sehän on sekä niin kuin melodraamateoksena että siinä sitten ehkä enemmän huomiota saaneena orkesterisävelrunona, niin on tietyllä tavalla aika poikkeuksellista Sibeliusta semmoisessa hyvin pitkälle menevässä motorisuudessaan ja toisteisuudessaan. Että se on, siinä on melkein sellaisia niin kuin minimalismin piirteitä paikotellen, että hyvin paljon niin kuin kerrataan samaa erittäin pienin muutoksin. Ja kaikki aiheet, melkein kaikki aiheetkin on pitkän aikaa sellaisia, niin kuin, tekisi mieli sanoa, melkein mekaanisia. Et siinä on ollut selvästi niin kuin pyrkimys johonkin suuntaan, mistä ei sitten hänelle tullut kuitenkaan sitä valtavirtaa. Mutta sitten toisaalta tuleehan sielläkin se vuolas iso selloteema sitten Käyrätorven tuella ja tällä tavalla, missä hän niin kuin paljastaa ne niin kuin normaalit korttinsa. Sävelskö Sibelius paljon näyttämöteoksiin, teatteriin? Kyllä. Kyllä. Myrskyyn ja sen mä tiedän sitten. Myrsky on ja tietysti Kuolema näytelmä. Valstrist on alunperin siitä ja on Pelle ja se Melisande ja niin poispäin. Niinpä, joo. Johannes Kristi aivan. Siellä on paljon ja niistähän on jäänyt sitten sarjoja ja yksittäisiä teoksia konseptikäyttöön, hyvinkin suosittuja tämmöisiä. Mutta hän oli tässä genressä kyllä syvästi mukana. No hänen tyttärensä Ruth Snellman oli Kansallisteatterin näyttelijä ja mun vanhempieni erittäin hyvä ystävä oli todistaja häissä. Ja tarina väittää, en tiedä, mutta että Aino Sibelius olisi tehnyt mulle ensimmäisen puvun virkannu. Mutta se on nyt sitten semmoista, joka on. Mutta se on oikein jännittävä ajatus, että niin, se oli niin työtelijäs ihminen se Aino. Että kyllä se varmaan virkkasi puvunkin siinä. Ainakin teki kun lapsillensakin vaatteet. Kun se kaivo perunapeltoa ja Anssi Blomstedt kertoi, kun se hääräsi siellä ja piti niin kuin perheen taloutta pystyssä. Että silloin vaan, kun Janne oli vähän sovittamassa Savin Roadilla pukuja ja Kööpenhaminassa paitoja ja et cetera. Minkälainen suhde teillä kahdella on Sibeliuksen musiikki? No siihen on niin kuin, se on niin valtava emootio, se on niin iso asia se. Sinne kun sä istut siihen kyytiin, niin se lähtee viemään. Ja tää jo pelkkä väläys tänään, meidän tää, niin se ihokanan lihalla kuin siinä. Se on niin upeeta musiikkia. Se on sellainen matka, että sitä on hengästynyt pitkän aikaa, kun sieltä tulee takaisin. Että oi uni! Taivaallisen suloinen uni. Sinusta minun täytyy kertoa puuttomille tuntureille, kunnes niiden riitasointuihin tottunut kaiku unohtaa tuskan huudot, jotka on minulta kuullut.